se äsken siis oli ehkä part 3, en muista. Ja tää on siis part 4. Tai niin. Tai 3, en mä muista. On 4. Mennäänkö tuonne pellolle? Ei oikeesti tulla sun mun kaveri. Jos näette. Tuolla vähän valoa. Mä oon sen pikkusen. Niin on mäkin muuten. Koska mä asun täältä. No niin, mennään nyt tänne. Mä kyllä juoksen hälpenä. Ja sama. Me ollaan nyt pausiteltu varmaan puoleksi tunniksi. Niin me ollaan varmaan hölkätty kilometri tai yli. Ja nyt me siis hölkätään vielä 30 minaa ja mä pausitaan siksi ajaksi. Ja nähdään sit. Okei, tässä on mennyt varmaan 25 minaa. Ja mun kaveri upposi tonne. Melkein. Joo, siis mä äsken pausitin. Siitä on puoli tuntia eli ei äsken.